vastaan. Ja täällä on tosiaan tehty 72 tunnin mittaista Energyn Edimaraton lähetystä ja kohta käynnistyy viimeinen puolituntinen tätä kyseistä kokonaisuutta. Ja eilen viime yönä Energyn aamupoja tanssia Rennillä oli täällä tekemässä yöshowta, yö 12 aamu 6, 6 tuntia, aikamoinen rupeama, ja siellä sitten kuultiin muun muassa yömankelia, jossa saatiin vähintäänkin kyseenalainen tarina vastaan. Energyn aamupojat, arkisin 6-10. Aamupojat ja ihmissuhdemankeli. Noniin, all right, ja meillä on tosiaan Hanna siellä, hyvää yötä. No hyvää yötä, pojat. No niin, kerropa, mikä sua oikein riivaa? No nyt on tämmönen ongelma, ollaan työntekijän kanssa tässä hyvännäköisen sellaisen kanssa. Joo, siis miespuolisen työntekijän. Kyllä. Mm, ja avoliitossa ollaan, mutta aina kun päästään työpaikalle, niin on niin ja näin, että tapahtuu sitä ja tätä. Siis oletteko te kumpikin tahoillanne vai ainoastaan sinä? Niin minä olen avoliitossa ja niin miespuolinen työntekijä ei ole. Miespuolinen työntekijä on sikku. No niin, joo. Ollaan tällä hetkellä linja-autoja siivoamassa tässä ja joo. Ennenkin on vähän linja-auton vessaa koitettu ja takapenkkiä. Ja joo. Ja se, mitä tässä niin kuin pojat sanoo, onko tämä vähän moraalisesti väärin? Teillä siis niin kuin naimiseksi napsahtaa aina näin niin kuin yöhommissa. Naimiseksi napsahtaa. Siis näin on. Ennen kuin lähdetään se paremmin niin kuin mankeloimaan, niin voitko vähän kuvailla, että minkälaisissa asennoissa te yleensä seksiä harrastatte siellä? Yleensä se on takapäin sitten. Takapäin siellä, vastaan. Takapäin sitten yleensä mitäs toi, onko ehkäisypuoli mihin tapaan hoidettu? Ehkäisypuoli on ihan ok. Okei. Eipä, älä huoda. Eli onko Vanne hommaa? Kekkosella pistelette menemään siellä? Kekkosella pistellä. Vähän riskipeliä. Elikkä siis sun niin konkursukko kotona ja toinen sitten siellä työpaikalla? No on niin helvetin hyvänäköinen työntekijä kyllä. Että onko hän niin kuin sun alainen vai? Hän on mun alainen kyllä. Mä käskyttää, hän tekee mitä mä haluan. Hei, tiedättekö me voitais tehdä? Me voitais tulla töihin sulle. Ei. Tuletteko? Hei, ootteko tälläkin hetkellä alasti siellä? Me ollaan nyt tässä näin ihan rätit kädessä vielä, mutta ei vielä. Voisitte pistää hommiksi tässä kuule suorassa radiolähetyksessä. Niin, onnistuisiko se? Se ei onnistu kyllä. Joo, kato, hänelle sopii. No niin, sinne nyt terveisille taustalle vaan, että rupeat siitä nyt vähän hivottamaan kättä sinne pöksyyn. Teukille sopii kaikki. Me annetaan ratkaisu tässä samalla, kun te alatte hommiin. Ei me ruveta hommiin, mutta Teukille. Hei, Teukilla on muutama sana, oota. Aha. Noniin. No päivää. Päivää, siis miten sä niin kuin näet tämän tilanteen niin kuin itse omalta kannalta, kun sä oot tavallaan tämmönen niin kuin selvästikin vähän vaan aikuisemman naisen tämmönen niin kuin rattopoika? En mä tiedä, en mä pistä pahakseni. Ihan mielelläs laittaa. Mitä? Työsuhde etuja sinänsä. Onks toi Hanna, niin onks hän hyvä rakastelija? On. Ja säkin oot ilmeisesti aika hyvä. Joo, mä oon ihan varas ykkönen. Hei, kerropa meille, mikä sun nimi oli? Teuvo. Teukka. Teukka, kerropa meille, että minkälainen toppahousuilla Hannalla sä kotona sitten on? En mä oikein tiedä. Ja parempi ehkä niin? Niin se voi olla parempi. Joo. Mullakin oli muuten kysymys teille silleen, kun no, mä oon välillä aika alkoholisti ja eksy Helsinkiin. niin päästäänkö me kaverin kanssa tekemään teille semmoinen aamu? Show kanssa. Ette pääse. Mutta palataan tähän teidän ongelmaan nyt. Kysymys oli vissiin se, että onko toi nyt sitten moraalitonta. Niin, no mutta eihän se Teukalle kuulu. Teukka tekee, minkä mies tekee, eli panee. Kun on vapaa mies, niin pyydäpä se Hanna takaisin puhelimeen nyt. Sehän se tässä se. Joo, mä annan Hannalle. Anna Hannalle puhelin okay. Siis. No annat sille sitten myöhemmin muutenkin. Joo, okei. No niin, Hanna. No niin, kato, hän on mun työntekijä, niin hän tekee mitä minä pyydän. Joo, miten sä oot niinku ikinä ajatellut, tietääkö sun niinku mies tästä tilanteesta? No ei todellakaan, ellei hän kuuntele tätä nyt tällä hetkellä. Ja jos kuuntelee, niin se on siinä. Terkkuja vaan, mutta sua ei ilmeisesti niinku hirveästi nappaa. Siis, saa semmoisen kuvan vähän, että sun suhtautuminen tähän sun parisuhteeseen on vähän tämmöinen välinpitämätön. Se on vähän niin ja näin. Tällä hetkellä vähän niin kuin tympääntynyt siihen, että tämä on aika jänskä.
tätä hommaa. Toivoisit sä ehkä tavallaan, sä tietoa nyt niin alittaisit, että haetkin niin sen suhteen loppumista. Ehkä tämä. Elikkä pitäisikö sun tehdä ottaa niin härkää sarvista ja erota? Mä luulen, että näin tulee tapahtumaan, mutta mä olen siinä hyvässä asemassa, että mä olen työnantaja ja työntekijä tekee mitä mä haluan. Niin, mutta tähän ongelmaan niin kannattaisi ehkä vähän ratkoa sitä kotipuolen ongelmaa niin ennen kuin lähtee säätämään, ettei niin käy mitään ikäviä juttuja. Että no ei siitä. Kyllä se varmaan sovusta lähtee. Että. Niin, mutta siis kuka lähtee? Siis se sun ukkos? Ukko lähtee, niin, kyllä. Kyllä, ja rattopoika jää. Rattopoika jää. Hyvä, hyvä. Tämä nyt on ratkottu tämä ongelma sitten. Niin. Eli lähdetään tuohon linja-auton takapenkille. Lähtekää, en aika paikka niin kuin meidänkin ja puolesta. Me naidaan ja kiitos, jees, kiitos. Me mennään naimaan. Energin ilta ja Ed Marathon. 72 tuntia suoraa radiolähetystä. Ed, stay focused. Energy.